Täys, pitkä oikee täys 100. Lyhyt oikee täys 6. Vasen K aja. 8. Nyppy keskeltä täys huomio 5. Vasen erikirra nopeeksi tiukka. Liukas jarru 2. Oikee servo. 8. Lyhyt oikee nopea menee ja käännä pinta. 8. Oikee täys aukeaa ylinypy heittää 160. Oikee nopee. Pidä. Ja vasen loiva ylinypy pidä. Nyppy oikee loiva vesi sisällä. Ja vasen täys huomio 5. Lyhyt vasen jarru 3. Oikee nopea aja. 3 vasen nopea tiukka kirraa vähän. 5. Pitkä oikee nopea tiukka. Pidä. Ja vasen eri ylinypyn aukee. Ja kirraa pitkäksi hitaaksi. Mene. 5. Nyppy oikein laita täys jarru 4. Vasen hidas. Mene ja aja. 5. Oikein tosi hidas. Mene. Kirraa vähän. 100. Huomio. Oikein täys ylinypy keskeltä. 6. Oikein nopea tiukka. Vesi sisällä. 8. Pitkä vasen nopea tiukka aukee. Ja lyhyt oikein vasen täys ylinypyn. 8. Lyhyt vasen eri tiukka, varo sisään, soraa. 8. Huomio vasen täys ylinypy, jarru 6. Lyhyt oikein nopea tiukka, ahda silta ja varo sisään, liukas. Jatkuu. Oikein täys pinta, 8. Oikein täys ylinypy 100. Lyhyt vasen eri tiukka aja, ehkä liukas. 160. Vasen täys 180. Laatikolta nyppy jarru 4, vasen K, aja. 6. Lyhyt vasen eri ylinypyn, varo ulko. Jatkuu vasen eri aukee 3. Vasen täys ylinypyn, huomio 7. Lyhyt oikein K ylinypy heittää. 8. Vasen eri menee pikkurytky. 200. Nyppy täys 4, nyppy täys 100. Ja nyppy täys 150. Huomio, pitkä nyppy. Jarru 3, oikein nopea menee sisältä liukas. 200 yli, pikkurytky alussa. Oikee täys, aukea ylinypy heittää vähän. 180 yli. Nyppy täys 7, huomio. Nyppy täys 6, oikee eri kirraa, rytky ja urat. 6. Lyhyt vasen eri tiukka ylinypyn ahdas. 100. Lyhyt vasen täys ylinypy 160. Huomio oikein täys miinus ylinypy heittää tarkka. Huomio 8. Lyhyt oikein eri sisältä liukas. 7. Eri sisältä liukas. Oikein eri tiukka ylinypyn. Jatkuu oikein täys miinus ylinypyn rytky. Lopussa jarru 7. Pikkunyppy pitkä vasen nopee. Jatkuu pitkä vasen täys. Kirraa puuta kooks. Kirraa vähän. 210 yli. Ja liukas jarru. Siis 210 yli. Nyt liukas jarru. Oikein nopea ylinypy heittää. Vähän. Ja 8. Pikkunyppy. Jarru 4. Oikein nopea tiukka ylinypyn aja. Varo ulko. 8. Lyhyt vasen tiukka ylinypy. Jarru. 5. Lyhyt vasen nopea tiukka. Liukas pinta. 130. Vasen täys sumppuun jatkuu. Vasen täys miinus ahdas 6. Pikkunyppy täys 5. Lyhyt vasen täys miinus jarru 7. Huomio vasen eri aukee ylinypy jarru 3. Oikein nopea tiukka sumppuun ehkä liukas. 5. Vasen täys ylinypyn. 6. Vasen K sisältä aja. 8. Lyhyt vasen täys miinus. Jatkuu nyppy keskeltä vasen loiva tiukka. Heti oikein vasen eri menee ja aukee vähän yli nypyn. Jatkuu huomio oikein vasen eri tiukka aukee. Jarru 5. Vasen jarru oikein hidas pinta. 6. Pitkä vasen K. Ja nyppy 3 oikein nopea sisältä pinta. Soraa. 4. Oikein eri pinta. Ja liukas jarru 6, vasen hidas tiukka. 6 ollaan eellä löppiä. 4. Vasen eri ylinypy sisältä ehkä liukas 150. Nyppy oikea laita täys 4, lyhyt vasen eri vesi ja pinta 8. Lyhyt vasen täys miinus 200. Pinta ja vesi suoralla. Hai oikein nopea ylinypyn aja, pinta